Tidlig pinsemorgen ruller en af politiets patruljevogne op foran Ekstrabladet. Lovens håndhæver skal åbne den forseglede kuvert med nummeret på Miss Danmark. Dommernes enstemmige valg faldt på nummer 25, den 19-årige Hanne Sørensen fra Glostrup. Med papillotter, smil og tårer modtager hun den vidunderlige nyhed, men kan slet ikke rigtig fatte, at netop hun blev den heldige. På Ekstrabladets redaktion ønsker chefredaktør Leif B. Hendil tillykke, og ABC Teatrets yndige Miss Universe, skuespillerinde Kate Mundt, hæfter Miss Danmark skærfet på den sikkert lykkeligste unge pige i hele landet. Ved en opvisning i restaurant Vivex viser Miss Danmark sin overdådige rejsegarderobe. Og både udstyret og pigen i det er helt efter tilskuernes smag. Ib Schønberg er fuldstændig væk i denne yndige cocktailkjole. Til rejsedragten hører også denne fikse breton. Men perlen i den omfattende garderobe er en henrivende aftenkjole, syet af isblåt sølvlamé, silketyl og taft. Kilpailun voittaja, Ranskan neito, osallistuu Miss Universe-kilpailuun Amerikassa. Ranskatar Jacqueline Denis valittiin Miss Euroopaksi vuonna 1948 ja hän onkin todella viehättävä tyttö. Hän osaa olla erinomainen mannekiini. Hänen olemuksensa säteilee ranskalaista henkevyyttä. Osanottajat eivät itsekään vielä tienneet valinnan lopputulosta. Se oli päivän puntaroinnissa pidetty tyystin salassa. Yleisön vuoro oli nyt valita äänestämällä oma suosikkinsa. Nämä neidot edustavat seuraavia paikkakuntia. Helsinki, Pohjois-Pohjanmaa, Suur-Savo, Keski-Suomi, Uusimaa. Sillä välin kun yleisö, jonka joukossa nähtiin muun muassa ministereitä rouvineen ja kuningasvierailuun osallistuneita Ruotsin laivaston upseereita, tanssi, neidot vaihtoivat pukua. Suomalainen kansallispuku on kaunis, joskin se kätkee melko tyystin vartalon kauneuden. Siksipä arvostelutuomarit kiinnittivät huomiotaan tässä asussa vain neitosten persoonallisuuteen, ryhtiin ja viehätysvoimaan. Voittaja saa kukkia ja lahjoja, mutta suurin palkinto on Amerikan matka ja 2 viikon oleskelu siellä. Sekä ennen kaikkea tietoisuus pääsystä edustamaan Suomea Miss Universe-kilpailussa, jonka Universal International Film ja Pan American Airways järjestävät joka vuosi kesäkuun lopussa Kaliforniassa. Voittaja saa $4,500 ja 6 kuukauden filmaussopimuksen. 5 seuraavaa palkitaan myös ruhtinaallisesti.
Palkintotuomarien valinta oli yksimielinen. Myös yleisö valitsi ylivoimaisella äänten enemmistöllä Armi Kuuselan suosikikseen. Näin molemmat ratkaisut osuivat samaan henkilöön. Mainittakoon, että neiti Kirsti Sirola valittiin myös yksimielisesti toiseksi parhaaksi. Kuusela osoittautui jo Suomen neitoa valittaessa viehättäväksi, luonnolliseksi ja henkisesti korkeatasoiseksi Suomen naiskauneuden edustajaksi. Hän saavutti kilpailujen 19 arvostelukohdassa korkeimman pistemäärän. Yhdessä Kirsti Sirolan kanssa Armi oli loppukilpailussa muiden edellä. Huolellista työtä tehnyt palkintolautakunta, missä oli kilpailujen järjestäjien, Sotainvalidien veljesliiton, Universal Filmiyhtiön Suomen edustajan BFV Filmin, Pan American Airwaysin ja seuralehden edustajat, saattoi menestystä aavistelle lähettää sähkeen Suomen neidon valitsemisesta ja hänen henkilötietojaan kilpailun amerikkalaisille järjestäjille. Luonnollinen kauneus, säteilevä viehätysvoima ja tietopuolinen kasvatus oikeuttivat Armin edustamaan Suomea sen kauneimpana naisena. Andrean kansallispuku päähineineen korosti hänen naisellista olemustaan. In the far corners of the earth, beauty is big news these days, as pretty girls vie for the right to represent their countries in the Miss Universe contest at Long Beach, California. The finish of the judging in Finland finds 18-year-old Armi Kuusela the winner by unanimous acclaim, a striking Viking queen. Sur la scène du populaire Moulin Rouge, plein des souvenirs de la Goulue et de Valentin le Désossé, et qu'anime toujours le célèbre French Cancan, Paris a élu sa candidate au titre de Miss Univers 1952. Parmi toutes les ravissantes anatomies qui défilèrent dans le traditionnel bikini, le choix devait se révéler difficile. Et mademoiselle Luce Aubertin, 24 ans, l'emporta après bien des hésitations. La plus belle fille de Paris sera-t-elle la plus belle fille du monde? On le saura cet été. Il vecchio Moulin Rouge, ricordi lontani del can-can, delle gambe inguainate di seta nera sboccianti dalle spume dei pizzi, si è scosso di dosso la polvere del tempo e per un giorno è stato riaperto al culto della bellezza femminile. Sulla passerella di La Golie si sono alternate le candidate della selezione francese di Miss Universo, bionde, brune, magre e no, e la 24enne Lucie Albertin ha dato scacco matto alle altre bellezze, pronta a difendere i colori francesi nella finalissima che si svolgerà in America. Ed eccola mentre sgrana uno dei suoi più fascinosi sorrisi. Im Kursalon von Baden-Baden wurde wieder einmal die schönste Frau Deutschlands gesucht und natürlich auch gefunden. Nummer 14, Editha Marlow aus Bremen. Nummer 11, Jutta Ridder aus Düsseldorf. Miss Hamburg, Sonja Klose, einmal so und einmal so. Helga Müller, Miss München. Am Starnberger See sieht sie so aus. Nummer 23, eine schöne Bewerberin aus Stuttgart. Hilde Götz aus Karlsruhe. Und das ist die Siegerin, die nach Long Beach reisen soll, Renate Heu aus München.
Gewählt in Baden-Baden, gekrönt von Bob Iller und geküsst von Henry Nannen, einem Herrn vom andern Stern. Um den reizvollen Titel der schönsten Frau Deutschlands bewarben sich im Kurhaus Baden-Baden 24 Kandidatinnen. Der Wettstreit um die schönste im ganzen Land wurde im großen Abendkleid und im kleinen Badekostüm ausgetragen. Königin der Grazien wurde die 21-jährige Renate Heu. Sie wird sich nun mit den schönsten anderer Länder in Kalifornien um den Titel der Miss Universum bewerben. Big news in the world of beauty was the London final to select a Miss England to uphold our fair prestige in the European final in Venice. Among the judges was Professor Jimmy Edwards, doing his utmost to solve a difficult problem. One entrant was Judy Breen, last year's Festival of Britain Queen. Jimmy, still unable to put those figures into true perspective, got a close-up and decided that Judy made the lovely and winning answer. Way back when, there used to be a saying, beware of the Greeks when they come bearing gifts. But if this is a sample of Greek giving, just count me in, boy, count me in. These young ladies of Athens figure to shape up in the Miss Universe contest at Long Beach, California in June. They are competing in the Hellenic capital to select the winning entrant for the finals, which will include representatives from all over the world. These 11 girls were selected from many candidates from all corners of Greece. But out of the group emerges the winner, Miss Daisy Mavraki, who looks just as stunning in her evening gown as in her bathing suit. The runners-up deserve admiration, but for female confectionery, Miss Hellas takes the cake. Bombay goes all Western as she stages for the first ever All-Indian Beauty Contest. But it's a beauty contest with a difference, for personality, deportment, education and culture are points the judges also have to consider. And here's the winner, 21-year-old Mrs. Indrani Raymond, mother of a 5-year-old child, who no doubt thinks mother is the tops. Acapulco, Messico, verde declivio sull'oceano. Il lussureggiare delle acque offre ai dilettanti di pesca avventurose prede. Il lussureggiare della terra offre ananassi. Il lussureggiare della vita queste gentili, irresistibili incursioni. Sono le finaliste messicane del concorso per Miss Universo. Temprano al sole e all'aria marina le armi con cui combatteranno a Long Beach per il titolo mondiale. L'occhio non sa proprio dove posarsi. To Panama now as we hopscotch the world on our beauty trail. Only the setting is different. The poses and the hopes are pretty much alike the world around. Senorita Gisela Malik could win a movie contract with Universal International Pictures. Manila and finals in the Miss Philippines contest. It's a big world and there'll be a world of talent and charm assembled in Long Beach. The Filipino queen flashes a victory smile she hopes to wear in California. Miss Puerto Rico, Marilia Levy, poses in evening attire, and then all set for the big swim. Pretty girls from many lands will join with Miss Finland and Miss Philippines in the galaxy of heavenly bodies competing for star billing. Miss Puerto Rico will soon know the answer.